Tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika. Tää on Pointta ja klikkaa. Kevätkauden avajaiset ja mä oon täällä vieraiden kanssa. Mulla on vieraana Esa Viik. Hyvää päivää. Ja Lauri Puiseva. Ja, eli meillä on tänään aika sellainen kunnianhimoinen tänään ja ehkä hamassa tulevaisuudessa kunnianhimoinen tavoite listata kaikilta vuosilta parhaat pelit. Helponakki. Kaikilta vuosilta. No, aloitetaan vuodesta 80 ja lopetetaan 20, siisti 40 vuoden ajanjakso. Mitä ajatuksia herätti tämä projekti teissä? Hirvitystä. mä käsittelin näitä asioita viimeisen viikon ajan. Terapeutin kanssa. Se tulee vasta myöhemmin. Mä huomasin, että ensinnäkin pelihistoria on hirvittävän mielenkiintoista. Toisekseen mulla on itellä hirveän paljon käsittelemättömiä asioita. Ja kolmanneksi Mika on aivan täys sadisti, joka nauttii ihmisten kiduttamisesta. Kyllä. Joo, meillä tämän hankkeen jakaminen osiin oli ainoa vaihtoehto. Eli me käydään nämä asiat semmoisissa niin kuin viiden vuoden maukkaissa kokonaisuuksissa. Ja sitten katsotaan, mitä siitä tulee. Niin kuin tällä kanavalla nämä jutut yleensä on, niin tämähän on siis hyvin tieteellinen, eksakti ja kyllä. Ainoita oikeita mahdollisuuksia, kyllä. Eikä mennä yhtään sen hetken fiilispohjalta. Kyllä. Mä oon pitänyt semmosia niinku ohjenuoria, että nämä on niinku oikeita mielipiteitä ensinnäkin. Nämä on objektiivisia. Että näissä ei ole siis niinku mikään tämmönen kuunasento tai mikään muu ei ole vaikuttunut. Ja sen lisäksi tämä lista on muuttumaton. Että jos meiltä huomenna kysytään tämä lista, niin se tulee kuin apteekin hylly tässä järjestyksessä. Ja mä odotan, että meillä on 40 peliä, koska kaikkihan on sama peli valittu. 41. Niin, no joo, ihan totta. Hanketta tässä riittää. Ja ettei ihan kuivin suun tarvi lähteä tätä ongelmaa kohtaamaan, niin otetaan Kaiprus IPAsta tämmöset alkulöy. Oho! Otettiin näkö ihan kunnon alkulöylyt. Sun tekee näytöt jotain. Varmaan hajos, ei se. Oho. Kylläpä on painetta kertynyt. Ei jumalauta. Ei jumalauta. Ei sitä nyt kuule niin vaan avata. Ei näköjään. No niin, pientä vastoinkäymisten jälkeen saatiin tavarat niin sanotusti edes auttavasti. Tiedätkö, mikä tuli vähän mieleen tosta? No? Kyberpunkin julkaisu. No kieltämättä tää oli jo aika semmonen, että ei muuta kuin käydään haasteeseen kiinni. Mä oon vähän kaljassa. Aloitetaan 80-luvusta. Mitä ajatuksia herättää niin kuin 80-luku teissä? Pelaamisessa ja muuten. No, itselläni ehkä tärkein muisto vuodesta 1980 on se, että kuolin pelatessani ja jouduin syntymään seuraavana vuonna uudestaan. Kyllä. Mitä pelasit vuonna? Tai itse asiassa äläpä kerrokaan, jos se on se sun. Mä paljastan sen sitten jatkossa. Kyllä. Entä Lauri? Siis 80-luku oli maailmankaikkeuden onnellisinta aikaa kaikille ihmisille, jos joku muu väittää toisin, niin on väärässä. Ja maailma on mennyt pelkkää alamäkeä sen jälkeen, kun tarralenkkarit ja pyramiditrippi, nämä kaksi asiaa menetimme. Mä oon myös syntynyt silloin 81, että niin kuin alkupuolisko on muistikuvat hyvin vähäisiä. Itse asiassa mun ensimmäinen sellainen niin kuin muisto, minkä mä pystyn niin kuin tiedän, koska se on tapahtunut, niin täytyy kyllä se sanoa, että se liittyy pelaamiseen, kyllä. Tai niin kuin tietokoneisiin. Mutta hyvin vähäiset on muistikuvat, voisin sanoa, niin kuin varsinkin aikaisemmalta 80-luvulta. Itsehän mä olen syntynyt vasta 83, että mä oon nuori. Nuori kaveri toisin kuin te esimerkiksi. Joo. 80-luku ja pelaaminen. Pelattuhan on tietokonepelejäkin jo 70-luvullakin, mutta ei mennä sinne nyt tänään. Joo, ei.
koska se on ollut kuitenkin niin vähäistä. Niin. Ensimmäinen 5-vuotiskausi 80, 81, 82, 83, 84. Vuosi 80. Silloin kovaa materiaalia maailmassa oli tämmöiset elektroniikkapelit, joita valmisti semmoinen japanilainen pikkufirma kuin Nintendo. Niin se, mikä tekee pelikortteja. Kyllä, se oli se pelikorttifirma, kyllä. Sinä vuonna, itse asiassa edellä 79 aloitti semmoinen pelifirma kuin Activision, joka nyttemmin myytiin pikkusummalla justiin jollekin käyttöjärjestelmiin valmistavalle firmalle. Ja ekat pelit tuli vuonna 80 Activisionilta. Hewlett-Packard teki ensimmäisen tietokoneensa siinä vuonna. Rubikin kuutio esiteltiin. Semmoinen katusoittaja kuin John Lennon, en tiedä, ootteko kuullut. En usko. Ei sano mitään. Juu. Niin hän... Se on se, joka ei mennyt jalkasi, eikä autolla. Joo, ja mansikkaa maita teki jotain kappaleita otti ja Lennon. Jostain mursuista. Niin, ja Lennon tuosta. Joo, ja hänet sitten ammuttiin, joka kohtalon soisin sullekin tuosta vitsistä, mutta annetaan nyt tällä hetkellä, ei ole asetta käsillä tässä. Ja sitten semmoinen synti, kun Scartliitin tuli pakolliseksi kaikissa Ranskassa myytävissä televisioissa. Se on kyllä, se on synti. Se on synti. Miten voi Sakka olla, se on huonompi menemään paikalleen kuin USB. Niin, se on jo suoritus. Kyllä. Niin tai siis sehän menee ihan hyvin nätisti paikalleen, samoin kuin USB, niin, jos sä näet sen. Niin, mun... Sokkona se on täysin mahdoton. Vaikka siinä on se väkänen. Kyllä. Ei. 80. Kuka haluaa kunnian ja etuoikeuden korkata tää peli? Mä voisin vaikka aloittaa, koska tähän nyt ensinnäkin pohjustuksena, koska ei ole vielä pohjustettu tarpeeksi, niin tämän koko ensimmäinen pätkä on mun tosiaan ensikosketus tietokoneisiin on tapahtunut 85. Eli koko tämä ensimmäinen osuus on pelejä, joita mä oon pelannut sitten vasta myöhemmin. Ja 80 oikeastaan ainoa peli, mitä mä löysin, että mikä on ilmestynyt sinä vuonna, jota mä oon yleensäkään pelannut millään tavalla merkittävästi, oli Wizard of War. Wizard of War. Mutta mulla ei ole sitä mitään... War. W-O-R. Eli Worin noita, niin kuin se niin kuin se C-kasetin listauksessa luki. Mutta mä katsoin vähän mä itse asiassa muistin, että se oli jonkun näköinen niin kuin side-scrolleri, ruutukerrallaan oleva side-scrolleri, niin mä sekoitan sen selvästi johonkin toiseen peliin. Kyllä. Mutta katsoin tuubista, että miltä se näytti, ja oikeastaan ainoa, mitä mä muistin siitä, oli se niin kuin musiikki alku tilulilu. Jep. Ja mä tulin, että tämä on vähän niin kuin, on tämä nyt vähän heikko valinta, vaan sillä, niin kuin, sen takia niin kuin Game of the Year, vaan sen takia, että tämä on ainoa, mitä mä voin listata tähän. Sitten mä huomasin, että siinä samana vuonna oli ilmestynyt peli, joka on mulla hyvin tiedossa, mutta jota mä en ole ikinä pelannut, joka on Missile Command. Ja se on nimenomaan, sehän oli arcade-peli, siitä on myöhemmin myös sitten Atari-käännöksiä, mutta kuten sanottu, mä en ole pelannut sitä. Siitä on tehty ihan kaikelle. Ei ollut, yllättävän vähän alkuperäisestä. Ainakin Wikipedia väittää, no, että ei ollut. Kun... Se voi olla, että se on eri nimellä. Joo. Ja minkä takia mä valitsin nimenomaan sen, on se, että niin, kuin niin vanhaksi ja simppeliksi peliksi, siis siinähän on alareunassa on 6 kaupunkia, ylhäältä tulee noita ohjuksia jatkuvalla syötöllä ja sun tehtävä on toimia niin kuin ilmatorjuntana ja tuhota niitä ohjuksia. Käsittääkseni trackballilla niin, pelattiin. Joo, mä muistan jossain... Missähän elokuvassa joku junnu pelasi sitä. Varmaan joku Wargames. Voi olla se. Se tosiaan niin vanhaksi ja siis nimenomaan arcade-peliksi tekee pienen hienon kerronnallisen jutun. Siinä pelissä ei koskaan tule game over-tekstiä ruudulle. Jos sä häviät sen pelin niin, että sä pääset highscore-listalle, niin silloin se vaan kysyy sulta nimeä. Ja sit sä pääset highscore-listalle. Mutta jos sä häviät pelin niin, että sä et pääse highscore-listalle, eli arcadessa todennäköisesti usein miten. Niin, lähtökohtaisesti. Niin se ei sano, että game over, vaan se sanoo, että the end. Loppu. Kyllä. Ja sille on ihan niin kuin
tekijöiden perustelu sille on se, että koska kyse on ydinsodasta, ne on ydinkärkiä, mitä sä torjut. Jos sä häviät sen, niin se on totaalinen loppu. The end. Ja se on mun mielestä niin kuin ton ikäiselle ja niin kuin tavallaan pelille, jossa ei ole sinällään mitään narratiivia, niin niin hieno niin kuin tarinallinen koukku, että mun Game of the Year 1980 on Missile Command. Kyllä, Missile Commandista vielä se, että siinähän ei voi oikeastaan voittaa millään. Ei voikaan, koska se on loppujen nimenomaan arcade-peli. Kyllä. Niin. Neukkunuket tippuu niin kauan, kunnes tarina päättyy. Mulla oli vuodelle 80 Wizard of Por. Ja en tietenkään arcaden parissa silloin istunut. Perustan tämän vanhan komppuversioon, joka tuli 3 vuotta myöhemmin. Ja tietysti on emulaattorilla kokeillut tämä alkuperäistä. Mutta voin sanoa, että sen verran yksinkertaiset kontrollit ja yksi yhteen ne käännökset, että silloin kun tulee Double Score Dungeon. Ja mä otin tämän sen takia, että ai silloin se tuo. Mä ajattelin, että kun mun muistikuva väittää, että sieltä pitäisi tulla ne 2 viimeistäkin nuottia. Siellä ja mä katson sitä YouTubesta longplayta, että ei tu. Joo, Double Score Dungeonissa tulee. Okei. Ja äijät ampuu sokkelossa örkkejä. Piu, piu. Kyllä. Ja tää oli niinku mun mielestä tää peli täytyy tulla tehdyksi. Se on niinku avaruusräiskin. Tää oli silloin jo joka paikassa. Kaikilla oli omat versiot, kaikille koneille oli omat versiot. Mut tää tekee sitä vähän henkilökohtaisempaa, kun sulla on äijä, joka menee sieltä. Viholliset koko ajan rupeaa liikkuun nopeammin. Juuri tämä. Ja itse asiassa mä tein, olisiko ollut 2003 tai jolloinkin, niin tein vähän remakeä tästä tuolla Delfillä koodasi. Se suunnitteluprojekti meni vähän yli sitten, että siinä oli loppupeleissä oli se, että sä pystyt taittamaan rynkystä perään tai mitä se, että kiväärigranaatit ja muut, niin se ehkä levisi vähän se projekti. Mutta kevyttä feature creepiä. Mutta se on jo pelkästään sen takia, että siinä ei ole avaruusalusta, niin se on vuoden peli 80. Okei. Erittäin hyvät perusteet. Oma vuoden peli, niin 1980 ei ole Wizard of War. Se olisi voinut olla se. Mutta erinäisistä syistä mun vuoden 80 peli on se, joka aloitti kuumeen, joka kiersi maailmaa. Pac-Man. Syntyi Pac-Man Fever, josta jopa suomalainen versio löytyy. Pac-Man kuumetta ei löydy Spotifysta, mutta YouTubesta se löytyy. Ja nämähän on hyvin läheistä sukua toisilleen nämä pelit, Wizard of War ja Pac-Man. No, kyllä. On sokkelo. Molemmassa on sokkelo ja molemmissa tapetaan hirveitä. Pac-Man ei ammu. Ei ammu, se niin siis Pac-Man syö elävältä. No, tolleen. Että sanotaan, että kumpi se brutaalimpi peli sitten on. Onko Pac-Man pahis vai hyvis? Ei voida tietää. Ei. Se on vähän semmonen hirviöhän se on. Pac-Man kuume jatko riahumistaan. Meillä oli aika, siis, no, en sano tässä kohdassa mitään. Teillä oli erittäin hyvät valinnat. Pac-Man mulla, koska siis mä oon tosiaan syntynyt 83, niin vuoden 80 pelejä, niin mä olin ihan täysin epätoivon vimmassa. Mä kävin läpi kaikki mahdolliset alustat, Wikipediat ja kaikki muut. Mä löysin Pac-Manin, koska mä oon aika varma, että tuolla Aulangolla, joka on Hämeenlinnasta niin kylpylähotelli, niin meillä oli tapana käydä loppiaispäivällisillä, ja mä oon aika varma, että siellä oli vielä 80-luvun lopulla Pac-Man koinoppi, ja mä pelasin sitä siellä. Joten siten mä uskalsin ja tohdin sen laittaa tähän pelattujen pelien listalle vuoteen 80. Aika moista, pää on nyt avattu. 80 on käsitelty roskikseen. Vuosi 1981. Hyvä vuosi. No niin, teidän syntymävuosi, onko se hyvä vai huono asia? Varmaan hyvä. Kyllä mä lähtisin. Olisi tylsä tehdä yksin tätäkin lähetystä, jos te ette olisi täällä. Vuonna 81 Pac-Man kuuve leviää, markkinat kasvaa. Pieni keltainen otus lyö itsensä läpi. Ehkä yhdeksi historian tunnetuimmista pelihahmoista. Nintendon nämä käsi handheld elektroniikkakonsolit juhlii, Pac-Man juhlii kärjessä. Nintendo ekana, Atari toisena. Niin kuin myytyisi kotikoneessa. Atarin varmaan 2600 tai joku
ja PC kolmantena. Eri, mutta kun PC oli sinänsä vähän hankala, koska PC-hän nyt sä pystyt ostamaan sen komponentteina, koko paketteina ja näin, niin mä oon siksi PC:n pikkusen vähän niin kuin rajannut ulkopuolelle. Et jos mä löysin tilastot, paljon kuin IBM on myynyt koneita kompakki, niin sitten mä vähän ynnäilin niitä. Ja kyllä 80-luku voidaan mun mielestä katsoa alkaneeksi, kun ensimmäinen DeLorean-auto pyöryy tuotantolinjalta ulos ja MTV aloittaa. Mun mielestä siinä on 80-luvun niin kuin alun tunnusmerkit. Mennään myötä päivään. Esa, joo. 81. Mä sen verran hyppään edelliseen vuoteen, että toi Visaron Foro muuten Midway julkaisi. Midway? Kyllä. Get over here. Niin, Mortal Kombatin niin. Kanssa. Noniin. No nehän on. Että jos se olisi nimetty Chapmaniksi ja siitä olisi tehty hahmo, niin se olisi ollut suositumpi kuin Batman. Todennäköisesti. Mutta nyt mitä 81? 81. Mä otin Atarilta klassikko. Tempest. Eikö se ole se lentää? Joo. Semmoinen... Keikkuvahko. Ei. Se oli semmoinen vektorigrafiikalla tunneli. Ja tämän otin ihan sen takia, että tämä on kuitenkin niitä ensimmäisiä arcade-pelejä, mitkä toista 3-vuotiaista. Joo. Niin, eikö siinä vähän tullut sitä haptic feedbackia, kun se joissain versiossa se liikkui se? Vai oliko se peräti jo tuossa Missile Commandissa se, että se vähän kääntyi lisää? Nyt voit mä sekoita johonkin, nyt mä vaan. Joo, mutta Tempestin mä otin ihan siis perusräiskintää, mutta se kaava on hyvä. Kyllä. Mä en oo Tempestiä pelannut ikinä, niin mä en oo sanonut siihen mitään. Onks Laurilla kommentti? En ole kans tainnut. Sen verran voin sanoa, että tosiaan Battlezonehan ilmestyi samoihin aikoihin. Joo, kans myös niinku 3D. Juu. Et se on jännä, kun ajattelee, että niin kun tavallaan 3D-räiskinnät on, voisi sanoa, melkeinpä jopa niin kuin vanhempaa perua kuin monet muut räiskinnät, joita oli sit seuraavat 10-15 vuotta, ennen kuin sit taas opittiin tehdä nätin näköistä. Koska sen aikaiset 3D:t oli tosiaan ihan pelkkää viivaa mustalla taustalla. Kyllä. Mutta ei ole Tempestistä. Kyllä mä en ole itsekään ihan varma, että onko pelannut koskaan. Tai jos on pelannut, niin en ainakaan enempiä määriä. Nimi on kyllä tuttu. Ja tästä 3D:stä niin mielenkiintoinen, että ne monet vektoripelit siihen aikaan niin oli ihan aidosti vektoreita. Että kyllä. Ne ei ollut... Ruutua ei rasteroitu, vaan joo, ne oli suoraan elektronikulkuun, kun ohjattiin niitä. Kyllä. Meikäläisen vuoden 81 peli on ihan hippasen vaatimattomampi. Se on Frogger. Ei paha. Sammakko-peli. Ja tää on siis kans sarjassamme, että kun tämähän julkaistiin kaikille mahdollisille alustoille, ihan oikeasti. Ihan kaikille. Niin mä oon pelannut tätä varmaan siis... Varmaan ehkä jollain Atarilla tai MSX:llä tai jollain. Ja toinen vaihtoehto tälle vuodelle mulla oli, no itse asiassa mä säästän sen, jos sattuu Laurilla olemaan, mutta en kyllä usko, mutta se on mahdollinen. Mun mielestä Froggerin mulla tää sijoitus ei varsinaisesti kerro sen pelin hyvyydestä, vaan siitä kilpailuasetelmasta. Mun mielestä. Siis mä oon kattonut totuutta silmiä, että ei näitä pysty eikä jaksa pelata näin vanhoja pelejä. Vaikka varmaan moni nyt on eri mieltä mun kanssa tässä. Mut mä en pysty enkä jaksa. Edes kännykällä en pystyisi Froggeria pelaamaan yhtä 3 minuutin pätkää. Onko siinä mitään muuta kuin se ensimmäinen kenttä? Ensin tie ja sitten puro. Mä oletan, että se vaikeutuu, jos siinä niin on mitään muuta. Niin mäkin voisin kuvitella. Joo, koska jos ajatellaan, niin sehän on tavallaan ihan niin kuin solid design. Niin, siis se on niinku, siinä on peruspalikaton kunnossa. Per leveli. Niin. Mutta se, että niinku, jos se olisi pelin ensimmäinen leveli ja sitten tapahtuu jotain muuta, niin sit se olisi ihan ok. Niin. Mutta se, että jos se on... Mielestäni siinä ei ole tosiaan mitään muuta, kuin että se vaan vaikeutuu. Mikä nyt toki oli niinku, varsinkin kolikkopeliä aikaa, mutta myös sitten ihan niinku, kotivideopeliä ajan alussa, niin se oli hyvin tyypillistä. Katot jonkun 80-luvulla ilmestyneen pelin longplay, niin ne oli järjestään 13 minuuttia. Joo, ja ei puhuta edes niinku speedruneista, vaan ihan vaan longplay. Froggeri oli ehkä oman aikansa niinku yksi ilmiö siinä, että hyvin yksinkertainen peli, hyvin koukuttava. Ja kyllä mä sitä pelasin penskana aika paljonkin vielä, aika myöhäänkin, niinku ysärillä vielä ihan selkeästi. Että niinku, se on vaan ei niin auttava. Ei ollut kovin kummanen niin, pelinä.
Mutta solidia designia ja niitä tehtiin vitosen käännöksiä kaikille mahdollisille koneille, joka on osa isompaa narratiivia, mikä selviää myöhemmin. Mutta Lauri? Joo, ei ole monta päivää, kun ehkä Twitterissä Chris Reagani tai joku muu kommentoi johonkin juuri tulleeseen tai tulevaan peliin, jossa joka oli sellainen, joka pikkusen niin kuin lähtee ehkä monimutkaisille teille, että muistatteko sen ajan, kun pelien idea saattoi, niin kuin, että voisiko olla tulla sellaisia pelejä, missä ideana on ylittää tie? Niin. Mulla on ihan niinkin yksinkertainen klassikko kuin Donkey Kong. Se oli se, minkä mä meinasin sanoa. Mä vähän epäilinkin, että se saattaisi olla juurikin se mitä, koska se oli tosiaan se ulos syytäminen. Se ei näin jälkikäteen katsoen välttämättä ollut mikään kauhea ihme se todennäköisesti myöhemmin mainitsemasi toi romahdus, joka tarkoittaa sitä, että tuossa on sit pari vuotta semmoista, että sieltä ei muuten niinku, ei sitä loppujen lopuksi tullut niin hirveästi, mitä voisi niinku tänä päivänä kuvitella, että kun jos ajatellaan muutama vuosi sitten, yhden vuoden aikana Steamiin tuli pelejä enemmän kuin on kaikille laitteille historian aikana yhteensä julkaistu, niin ehkä se historiallisesti se 80-luvun aika, 80-luvun alun aika ei niin kuin määrällisesti ollut mitenkään ihan huikea, mutta se, että ei se laatuka kyllä sitten välttämättä ollut kovin kummosta. Ja Donkey Kong, se on jännä, mä en ole itse hirveästi koskaan tykännyt siitä. Mun mielestä se on aina ollut vaikea. Ja niin kuin jotenkin semmonen, siis kankee muutenkin kuin ohjattavuudeltaan. Mun mielestä se on niin kuin pelinä jotenkin hirveän semmonen joo, mut. Ja valitsin sen ihan vaan sen niin kuin kulttuurisen kulttuuristen ansioitten vuoksi. Mulla siis oli hyvin lähellä, niin kun, mä luulen, että point and clickaa vuoden 81 peli on nyt siis se Donkey Kong, koska se oli mullakin aika lähellä, niin ja onhan se nyt niin kuin tavallaan, ei se ollut Super Mario vielä silloin, mutta se designi siinä sitten niin kuin tietyllä tavalla periytyi eteenpäin tälle tulevalle putkimiessankarille. Joo, ja kuten jos esimerkiksi ajatellaan sitten vaikka niin kuin Donkey Kong 2, josta mä en ole ihan varma, että onko sitä koskaan julkaistu minään muuna kuin elektroniikkapelinä. Se oli yksi näitä kaksi ruutusia, se on ainoa, mikä mulla on ollut, ja se oli hyvä. Mutta siinähän Mario on periaatteessa pahis. Niin. Se on kahlinnut itse isä Donkey Kongin sinne ylempään ruutuun. Donkey Kong Junior. Ei, kun se on, siis siinä pelataan juniorilla kyllä, mutta se on nimenomaan kakkonen. Juniori on yksi ruutunen kanssa. Sitä en ole itse koskaan pelannut. Mutta tosiaan sun on tehtävä juniorina, sun on tarkoitus niinku hakee avaimia ja käydä avaamassa ne faijan kahleet 4 jokasta, kun Mario sitä pitää siellä. Siinä oli niitä loukkuja semmoisia, jotka kiipäs niitä lianeja pitkin. Se on mun mielestä, olisiko se just juniorissa? Joo. Mun mielestä tossa on lintuja, mitkä lentää siellä niissä ketjuissa. Sitten siinä on alhaalla on krokotiilit ja sitten on välissä on sähkö. Noi tommoset. Täysin päteviä tietokonepeliä. Aivan hemmat hyviä. 81-82 kotikoneet, eli juhla-aikansa, tuli konetta enemmän ja vähemmän ja eri valmistajilta ja kaikki paino niitä pelikoneita ja aina tuli hihaa vetä, että hei, meillä olisi tämmöinen uusi masina. Ja 82han oli edelleenkin kotivideomarkkinoiden juhlaa. Sinä vuonna ilmestyi tasavallan tietokoneeksikin nimetty Commodore 64. 64 kilotavua keskusmuistia. 64 hyvää kilotavua. Niin, ne on ne parhaat 64 ensimmäistä hyvää kilotavua loppua ylimääräistä. Sinä vuonna alkoi ilmestyä Computer and Video Games-niminen lehdykkä, joka oli 2015 vuoteen asti olemassa ja sitten päättyi ja oli... Nyt en tiedä, olisiko pelit lehti, se on ainakin kahinoissa pisimpää yhtä... Jopa ihan maailman niin, pisimpää yhtäjaksi ilmestyi. Jos pelikirjat lasketaan, niin 89 vuodesta vai onko se 88 peräti? Alkoiko jopa kuulla 87? 92 virallisesti lehtenä. Lehtenä, joo, mutta niin kuin jos se nyt ajattelee jatkumana nämä pelikirjoilla, en tiedä. Ehkä, no, mutta kuitenkin, että on se ollut aika hyvän tovin jo olemassa. Atari 2600 kärjessä, nämä Nintendo elektroniikkapelit, joita oli muuten kaikilla niiden kavereilla silloin. Ja niitä varmaan aika paljon mummoloissa tälläkin hetkellä.
lipastojen perällä noin 5 miljoonan vuosittaisella maailmanlaajuisella myynnillä näitä myytiin näitä tämmöisiä. Siis kappaleen vai dollari? 5 miljoonaa kappaletta. Okei, okay, joo. Hammaslääkärin odotushuoneessa oli kanssa. Oli, meillä ei maalla ei ollut noin. Mä ajattelin, että 5 miljoonaa dollaria kuulostaa pieneltä, mutta toisaalta kun ei osaa yhtään suhteuttaa, että mitä dollari on ollut silloin. Jotenkin jäänyt sekavia muistaa silleen. Donkey Kong hammaslääkäri, Donkey Kong hammaslääkäri. What? Ei osaa oikein suhtautua siihen vielä. Tuommoinen Atari 2600, niin nykyrahaksi käännettynä maksoi noin $800 se Atari. Elikkä konsolien hinnat on, mitä nämä 500 näistä uusista pyydetään tätä nykyään. Joo, jos pleikka vitosen meinaat saada, niin saat maksaa varmaan toista tonnia, niin. Mutta niin kuin listahinta ei taitaisi olla kuin 500 tienoilla. Joo. Kaiken kaikkiaan Atari 2600 myytiin noin 30 miljoonaa kappaletta sen elinkaaren aikana, ja näitä elektroniikkapelejä 41 miljoonaa ympäri maailmaa. Suomen presidentiksi tulee Mauno Koivisto. Vuosi 82 pelipuolella jatkuu tämä meikäläiselle todella niinku tervajuomista. Mun vuoden peli 82 on Dig Dug. Ei paha. Niin, siis hauskat hahmot. Musiikki kiva ja semmonen aika poikkeuksellinen. Paljon käännöksiä. Niin, käännöksiä kans ihan kaikille. Ja idea, että sä luet letkun vihun kiinni ja pumppaat ja räjäytät ne palasiksi. Niin. Ja ad infinitum, ad nauseaum. En mä osaa oikein, en mä oo ikinä hirveen. Mä siis pelasin tätä varmaan ehkä eniten 8-bitti Nintendolla kaverin luona aikanaan. Jo, ja sitten ehkä jossain, olisiko se C64 ollut kanssa, en ole ihan varma, mutta... Mä oon 64 sitä pelannut ja se oli mielestäni ihan hauska ja se oli mullakin pohdinnassa tossa, niin kun pohdin, että mitäs kaikkia silloin 80-luvulla tuli pelattua, mutta tulin sitten tulokseen, että ei se, niin kun, ei se ollut niin merkittävä, että se olisi voinut tällä vuodelle kyllä ei periaatteessa olla ihan yhtä merkittävä kuin mikä toi mun valintakin, mutta mä veikkaan, että siinä on ehkä se, että niinku kuin paljon on tavallaan tullut pelattua, niinku ikään kuin kun et oo siihen koskenut 30 yli vuoteen, niin pohdit sitä, että kumman sä muistat enemmän, ja niinku oma valinta oli sitten se, mitä muistan enemmän, mutta toiseen peliin, jota en mainitse nyt vielä nimeltä, niin liittyen, mä pohdin sitä, että tosiaan niinku eikö Dig Dugissakin ollut se, että niin kun, oliko siellä minkäännäköistä gravitaatioa? Oli. Siellä mun mielestä oli semmoisia könttejä, jotka tippu, kun sä kaivot niitä ali. Okei. Okay. Eli just samanlaista, joo. Mitä, mä tiedän, mitä sä haet tässä. Joo. Niin kun, mut keskustellaan vaikka siitä, siitä sitten siinä seuraavan, sitten kun päästään siihen niin joo. Mä menin periaatteessa niin kun ajatuksessani hiukan tässä edelle, mutta... Niin siirry mä omaani. Siirry omaasi. Papai. Kova peli. Keeperi Kalle. Ja joka versio niistä? Mä oon pelannut sitä 6-nepalla. Joo. Mä en ole ihan varma nyt, että mikä versio oli se. Tasot siinä ja... Joo, ja olivoili puhuta heittelee sydämiä. Pinottia tulee reunoilta. Ja... Joo, ja Brutus yrittää ottaa sua kiinni. Oliko se noita nakkeliksi jotain sun niskaan kanssa sieltä? Vai pudotteliko se jotain? En ole varma. Ei, kun se heila pudottelee sydämiä, joka leijuu sinne. Mutta mun mielestä se noidallakin oli joku rooli siinä, mutta voi olla... Mä en muista yhtään, kun siinä on, tässä on nyt kans just semmoisia, että siellä voi hyvin olla semmoinen leveli. Siinä varmaan on niitä 4 ja 5, ja pääsitkö missään 6-nepopelissä kakkostasoa pidemmälle? No et päässyt. Aika harmassa kyllä. Et, se, että jostain kumman syystä 90-luvulle siirtyessä, niin pelien loppuun pääseminen lisääntyi yllättävän paljon. Mutta se oli käsittääkseni kans alun perin kolikkopeli. Mä oon pelannut sitä 6-nepalla, mä en ole ihan varma, että kumman ilmestymispäivä toi oli, mikä mulla oli. Mutta se oli mun mielestä ihan kans niin kun, hyvä, yksinkertainen, toimiva designi, mitä siinä oli. Ja jännästihän siitä tuli niin kun third person mobiililta näyttävä, mutta konsolijulkaisu vissiin viime vuonna. Okei. Okay. Jos on siis niin kun, tavallaan pelimekaniikka ihan sama, mutta third person touhuna. Ja se on ihan hirveätä paskaa. Siis pelannut en ole. Olen nähnyt sitä videoita internetissä. Siis se on ensinnäkin niin kuin se on glitsinen. Sen pelimekaniikka on tosiaan juurikin se, mikä sinulle alkuperäisessäkin, paitsi että se maailma on 3D. En
Ja sisältöä on muistaakseni ihan saman verran, että siinä on 3 tasoa tai jotain. Siis ei se maksa kuin jonkun 8 taalaa, mutta se on noin 790 enemmän kuin mitä niin kuin, just semmoiselta, että niin kuin, hei, me tehtiin tämmöinen Game Jam-peli, että niin kuin haluttaisiin pelata tyyppinen peli ja joku pyytää sitä rahaa, niin se on vähän sanonut, että niin kuin, kun se toimi paremmin silloin melkein 40 vuotta sitten tämä designi, että niin. Esa. Vuosi 82. Mä otin William Electronicsin, vielä pysytään arcade-puolella, Joust. Jousti? Ja joustia tässä markkinoi muun muassa sillä, että se antoi aika mukavan tämmöisen layoutin peliin, mitä myöhemmin saatettiin käyttää esimerkiksi Mario Brosissa, joka ennakoi sitten Super Mario Brosia. Joten vaikka menee ihan arvailun puolelle, niin voi olla pelihistoriallisesti merkittävä tuotos. Lisäksi senkin takia tykkää Joustista, että siinä ratsastaa linnulla. Kyllä se on. Kaikki, missä ratsastaa linnulla tai dinosauruksella, ne on pääsääntöisesti jo hyviä pelejä. Se on totta. Kiivilintu. Eikö se ole lintu, joka ratsastaa linnulla vielä tarkemmin sanottuna? Se on mun mielestä jonkunlainen ritari. Mä en ole ihan varma. Mä en osaa kyllä tähän sanoa. Joustahan on siis se peitsi ja sun on tarkoitus tehtää ne muut linnut. Juu. Mutta mahtaako tässä, voisiko tässä olla myös semmoinen, että sen on mieltänyt linnus, koska jos silloin tyyliin kypärässä töyttö, niin silleen, että kun... Onko ne 3 pikseliä? Niin, 3 pikseliä kertoo se, että tää on nyt ritari eikä lintu. Niin Tässäkin itse asiassa siinä mielessä huomasin, että on vaikuttanut aivoimiin jollain tavalla, että mä tein tästäkin inspiroituneena semmoista, sanonko se on side-scroller räiskintä ilman, että siinä räiskitään. Eli siinä ohjalla pterodaktyliä ja siellä on äijä peitsen kanssa selässä ja se peitsen asento määräytyy sen mukaan, että miten sä ohjailet sitä ja sit sillä pitää helvetin tarkkaan osua pieniin vihollisiin. Sitten oli mullakin listoilla jossain vaiheessa. Mä otin sen pois, koska mulle isompi peli oli sellainen kuin Balloon Fight, joka oli ihan tismalleen sama peli, vaan eri grafiikoilla. Mulla oli nimittäin vuoden 82 toinen vaihtoehto. Näiden kahden välillä mä pallottelin pitkään. Nyt mun olisi pitänyt valita se Jousti, mutta mä en voi enää tehdä sitä, koska mä oon... Niin Pitfall oli semmoinen peli, mikä oli musta ihan hauska, mielenkiintoinen. Ja se oli mun kaverille Commodore 128, vai mikä se oli se edistyneempi. Joo, mikä siis mulla ei ole ikinä ollut 6-nepaa. Nimenomaan 128, mutta kaikki sanoo, että pelaa 6-nepalla, koska... Niin, koska... Tää on 6-nepa, missä on vähän enemmän muistia, eri muotoinen laatikko. Ja mikä peli ei käytä sitä muistia? Ei, koska sä boottasit aina, siis sä boottaat nimenomaan siitä huolimatta 128-lakin aina siniseen ruutuun, kun 128 niin kun ruutu oli vihreä. Joo. Sä boottaat 6-nepan puolelle aina. Joo. Niin... Yksi heitto 82 vielä. ET. Ai niin, se ilmestyi 82 puolella. Joo. Markkinat romahtivat 83 alkuvuodesta. Kun sillä mäkin just, että se on 83, kun romahdus tapahtui. Toki pelihän ilmestyi joulumarkkinoille 82. Kyllä. Onko meillä yksimielisyyttä, mikä näistä nyt olisi se kaikkein paras, mitä me on mainittu? Kun ei, saman verran tämä ääni ei sano mikään, niin... Mulla ei Joustista ole mitään niin kuin omakohtaisia muistikuvia, mutta toisaalta mä aloitin Missile Commandilla, että mä koskaan sillä. 81. Ei kun niin. 82. Mä sanoin Dig Dug ja Pitfall. No Pitfall tuli niinku sivulauseessa. Dig Dug, Popeye ja Jousti. No mä äänestäisin Popeyta näistä. Mitä sanoo Esa? Kyllä mäkin tykkäsin. Se 64 näkistä on pelannut. Joo. Okei, no me valittiin nyt 82. Popeye. Meillä on mielivaltaisuus kehittää tämmönen mekaniikka kesken tätä ohjelmaa. Okei. Okay. Lisenssipelillä. Kyllä. Se on 1983 ja syntyy romahdus, mitä tässä vähän enteiltiin, mutta se oli lähinnä Pohjois-Amerikassa. Siksi tämä tuli mulle aika lailla uutisena. No, en mä nyt hirveästi vuoden 83 tapahtunut. No, oliko Euroopassa mitä olisi romahtanut? Niin, siis se ei ollut Japanissa niinkään ehkä, mutta se oli Amerikassa, kun tuli näitä erilaisia. Mutta että laittaa sen niinku pikkusen kontekstiin, että minkälaisesta romahduksesta puhutaan, niin liikevaihto pelifirmoilla oli siihen aikaan niinku 3-4 miljardia, 82-83, se liikkui siinä. Nykyrahassa rontti 10 miljardia.
Se putosi liikevaihto 100 miljoonaa. Niin kuin tämän mun lähteeni mukaan. Prosenttiin. Niin, että niin kuin se eri, että semmoinen noin 3% myynneistä jäi olemaan hetkeksi aikaa. Koko 83 vielä 84kin niin kuin toivottiin, että se on niin kuin ihme, että tämä teollisuuden ala ylipäänsä niin kuin jäi olemaan. Todellakin niin kuin semmoinen iso luutalakaroski. Ja tämä on mielenkiintoinen kokonaisuus sinänsä, että just niin kuin, kun ne konsolien valmistaminen ei ollut ilmasta, pelien valmistaminen ei ollut ilmasta, pelit oli aika paskoja kuitenkin pitemmän päälle. Niin. Ja niitä myytiin niin monelle eri konsolille, että tämmöinen oversaturation. Sulla oli niin iso kenttä erilaisia koneita, alustoja ja julkaisijoita, että yhtäkkiä vaan niin kuin ei, katteet ei riittänyt ja firmaa rupesi kaatumaan ihan niin kuin. Ei, mun mielestä ei ollut mikään ihme se, että siitä toivuttiin. Sehän niin kuin, siis videopelaaminenhan on niin kuin ihmiskunnan taiteen ja kulttuurin muodosta ylevin. Ja tuota, se on aika luonnollinen vaihe siinä vaiheessa, kun markkinat menee tuommoiseen kuplaan, että sieltä tullaan alas rytisemällä. Mutta se, mikä siinä ei muuttunut, niin ne designit, mitä oli aikaisemmin ollut olemassa, ja se teknologia, mitä oli olemassa, niin otettiin vähän harkitsevammin käyttöön. Ja siitä toivottiin hyvinkin nopeasti, niin kuin tämä japanilainen korttipelifirma osoitti. Sehän nimenomaan, niin kuin, että jos ajattelee, niin se oli periaatteessa niin kuin nimenomaan peleille vaan hyväksi. Niin. Koska kyllä. Se karsi niin kuin paskan pois ja myös hiukan näpäytti sitä tota, markkinaa siinä. Että te voi oikeasti olettaa, että tehdään 7 viikossa vai mitä ET oikeasti saa. Sillä pelillä ei ole mitään oikeutta siis olla edes niin hyvä kuin mitä se on, niin kun ottaa huomioon ne, niin kun mitä sille on annettu mahdollisuudet. Se on 7 tai 9 viikkoa tai jotain siis ihan alkusyksystä joulumarkkinoille. Teidän pitäisi tehdä tämä peli. Meidän pitäisi oikeasti vielä valmistaa, markkinoida ja puskea kauppoihin se peli. Niin teidän pitäisi tehdä, siis nyt sä teitittelet sitä yksittäistä pelintekijää. Kyllä, kyllä. Ja kun se on, tota, olikohan onko se Netflixin sarja se, tota, joo, siellä oli se historiikki jälkeen. Juttu, missä tota, se on se itse alkuperäinen, joka sitä sanoo, että niin kuin, aiheutin videopeliromahduksen. Joo, onhan siis, voihan siitä kunnian ottaa, mutta näinhän se oli, että ei se ensimmäinen maailmansota jonkun suur Kreivin ampumisesta alkanut oikeasti. Ei, se ei. Vaan ja niin kun, et tässä on tosiaan se niin kun tavallaan kulttuuriero. Et ensinnäkin me muistetaan, meidän pelit alkaa tässä vasta pari vuoden jälkeen päästä. Se on meille jo silloin historiaa. Me ollaan niin pieniä, että ei meillä ole mitään käsitystä tämmöisistä asioista. Se tapahtui pääsin tosiaan Jenkeissä, koska meillä ei ollut hirveätä arcade-kulttuuria. Ja meidän kotivideopelikulttuuri oli hyvin olematon. Kyllä, kyllä. Mä oon elämässäni nähnyt ihan niin kuin yksittäisiä Atari-konsoleita esimerkiksi. Et, kun ajattelee, että niin kuin sit kaikilla meidän sukupolven skideillä pyörii, taikka niitä, lähinnä niiden porukoiden vintillä on joko Nessi taikka toi Mega Drive. Yksi, mikä oli tuota kasarilla, niin meidän taloudesta löytyi, niin Fairchildin Channel F. Ja tota, siitä on vähän katkeraa, että faija pisti sen pois sitten johonkin, kun saatiin komppu. Se on ollut pelihistoriallisesti aika hyvä artefakti ollut. Siinä oli ne legendaariset tikut, missä oli kato. Joo, ne dial. Joo, sellainen kolmion muotoinen, missä pystyi kääntämään tälleen. Sitten se oli niinku normaali soikka, niin sitten se pystyi vielä painaa sitä. Oh. Se oli niinku niin mullistava. Kun nyt tässä kerran ollaan, niin voin koittaa, jos mä onnistun kaivamaan tuolta, niin niin kuin esimerkkinä tämän ajan tuotteista, niin onko Magnavox? On Hanimex. Mikä? Tämmönen masina kuin Hanimex, missä on niin kuin joistikki Visual Adventures ja napit tossa ja toimivuudesta ei hajua, ehkä sen voi selvittää. Vuonna 1983 Huey Lewis and the News julkaisi Sports-levyn ja tällä levyllä bändi todellakin pääsi omilleen kaupallisesti ja taiteellisesti. Albumilla on selkeän pirtsakka soundi ja uudenlaista tinkimätöntä ammattimaisuutta, joka todella antaa kappaleille kunnolla potkua. Häntä on verrattu Elvis Costelloon, mutta mielestäni Huey on huomattavasti kitkerämpi ja kyynisempi huumorintajultaan. You like Huey Lewis and the News?
after, okay. Juppi aika alkaa. No niin. Vuoden 83, mihin me jäätiin? Onko se Esa nyt? No, jos minä oon. No niin, no noin. Mulla tuli semmonen kuin Mr. Robot and his Robot Factory. Mikäs tämä tämmönen? Tämä on semmonen tuota... Ei mitä? Löyhästi perustuu samantyyppiseen peliin aikaisemmin julkaistu kuin Miner 2049er. Siinä on ideana se, että sillä on tasoja. Sä robotilla keräät niitä tasoilta pisteet, siinä pystyy hyppäämään, siellä on vihollisia ja sitten on semmoisia killinkejä, millä saa suojakentä, että pystyy tuhoamaan niitä vihollisia. Ja tää tuli monelle eri koneelle, itse pelasin C64:lla, ja sen takia, minkä takia toi korvas Arkonin, niin oli se, että siinä oli C64:lla kenttäeditori. Siinä pystyi tekemään itse kenttiä. Ja, se on aika merkittävä. Ja se on merkittävä tohon aikaan, ja se on sen takia se nousi listalle tässä. Ja erittäin hauska nimi. Jonkin pitäisi varmaan tuota jatkaa Arkonin. Mennään järjestyksessä. Mulla ei ole tohon mitään sanottavaa. Ei mitään, koska muuta kuin ihan mahtava nimi. Kyllä, ensimmäisen kerran kuulen myös. Mun vuoden 1983 suosikkipeli on oikeasti ensimmäinen näistä erittäin hyvä peli, Wizard of War. Koska sen julkaisun vuosi Commodorelle oli 1983 ja sen takia mä sen sijoitin tälle vuodelle. Vain vaivoin pystyin pitämään suuni kiinni vuoden 2020. Tämä on ensimmäisen koppupelejä, mitä mä oon Serhulun aikoinaan pelannut. Ja mun mielestä toi on ensimmäinen hyvä peli tällä mun listallani. Me pelattiin sitä kaverin kanssa ihan hemmetisti. Ne äänitehot, ne piu, kun sä ammuit ja... Tuli se insektoidi, se... Mikä se oli? Vorlukki. Vorlukki, joo. Meillä oli kaikille niille ötököille omat keksimät nimet. Niin kuin tohon aikaan oli kaikilla. Ne siniset oli pitkä häntiä. Sitten oli niitä muumin näköisiä keltaisia, oli hemuleita ja punainen oli paskama tosi. Joo. Mut kuitenkin, ja sitten se itse velho, joka siellä varppaili ja ampui niitä säteitä. Ja sitten ne musat. Todella kova paketti, siis ihan mahtava peli. Ja sitten, mikä mulle tästä tekee tärkeän, on se, että sä pystyt kaverin kanssa pelaamaan sitä. Se oli co-oppi. Siinä ja sä et edes pystynyt ampun kaveriin, muista. Ei varmaan, vaikea. Mä en ole varma. Ei kun se oli sillä, että sä pystyt, mutta jos sä kaveri ampuu vahingossa sua ja sä ammuit takaisin, niin mun mielestä ne törmäs ne ammukset, okay. Sä pystyt vielä pelastautumaan, mutta kyllä siinä taisi pystyä kuolemaan. Keltainen ja sininen ukko. Siinähän oli myös tämmöinen, mitä ei mainittu sulla aikaisemmin, huikea ominaisuus, että siinä oli myös näkymättömiä vihollisia. Niin oli. Alareunassa oli niinku ruudun radar, joo. Periaatteessa niinku pieni, missä ne näkyy, joo. Josta sun piti katsoa, että okei, tällä käytävällä menee nyt vihu, että mun kannattaa ampua. Huikeeta ufoteknologiaa. The War on, niin kuin, se on kova. Kova pläjäys, ja mulla ei ole tolle vuodelle mitään muita kuin Wizard of War. Mulla on itse asiassa kaksi, ja kumpikaan niistä ei ole Arkon. Ai. Tai, no, siis, tai siis kaksi, mistä haluan sanoa asioita. Ja toinen on, mikä luulin ensin, että mulla olisi tämän vuoden. Mutta sitten huomasin, että toinen peli oli myös ilmestynyt tänä vuonna, ja tiesin välittömästi, että sehän kävelee tästä yli. Eli tämä, joka ei valikoitunut, oli Aztec Challenge. Aztec Challenge. Alkaa... sellaisella, että juostaan kohti pyramidia ja se on niinku tämmönen kujanjuoksu. Siinä on, olet asteekki ja he ovat asteekkeja ja heittelee keihäitä ja sun pitää loikkia niitten ylitteen. Ja sit sä kiipeät niitä portaita ylös pyramidia kohti ja sieltä pyöryy kiviä alas, sun pitää väistellä. Ja sit mennään sinne niinku side-scrolleriin loppu leveleissä huoneeseen, missä on se käärmeitä tai muita, minkä yli sun pitää loppia. Siinä on ihan juoni. Kyllä, kyllä. Siis se on, mikä sitten, sikäli kun oikein muistan, Aztec Challenge, eli idea on se, että se on jonkunnäköinen miehuusriitti tai joku muu vastaava niin kuin olevinaansa siinä. Mutta sitten tosiaan, kun huomasin, jonka tiesin, niin kuin jo ennen kuin tiesin, että millä vuodella se on, että varmasti löytyy tämän niin kuin listan joltain vuodelta vuoden pelinä, jollei se sitten ole joltain sellaiselta vuodelta, jossa on joku vielä ehdottomampi. Lode Runner. Eikö se ollut tämmöinen niin kuin tasohyppely luolasta? Joo, ruutu kerrallaan. Tasohyppely, jossa sä et voi hyppiä. Niin sä teet niitä monttuja. Joo, sä pystyt kaivaan vasemmalle tai oikealle. Ja sit sä voit pudottautua siihen monttuun. Ja jos montun alla on tyhjyyttä, niin sä putoat niin kauan, kunnes sieltä tulee lattia. Montut menee hetken ajan päästä kiinni. Joo. Jos sä oot silloin siinä montussa, niin sä kuolet. Ja sä et itse pysty kiipeen montusta ylös. Viholliset pystyy.
Niin jos se kun vihonen putoo, niin sit sä montutat sen. Ei, sinne. Vaan sun pitää ajoittaa se niin, että se putoo sinne niin, että se on siellä silloin, kun se menee kiinni. Mutta jos sillä on aikaa, niin se kiipee sieltä ylös. Ja se myös toimii niin, että jos sä oot se peli muistaa ikään kuin missä, niin kuin vihollisille, missä siinä on ollut tiili. Eli kun jos sä kaivat vasemmalle, siirryt yhden oikealle ja kaivat uudelleen vasemmalle, sulla on kaksi leveä monttu silloin. Jos vihollinen puhutaan siihen ensimmäiseen ja kiipee sua, koska hän tietysti hakeutuu aina sua kohti, kiipee se pystyy kiipeen ikään kuin tyhjyyden päälle, niin kuin siinä olisi tiili. Mutta koska siinä ei ole tiiltä, niin se putoaa uudestaan. Joo. Ja sä kerät kultaa sieltä ympäriinsä, väistelet vihollisia ja yrität montuttaa niitä. Ja sitten kun sä oot saanut kaikki kullat kerättyä, niin portaat aukeaa seuraavaan. Ja siinä oli myös, sikäli kun oikein muistan, mutta en muista jostain kumman syystä hirveästi sillä leikkineeni, koska tykkäsin muuten hirveästi peleistä kuusnepa-aikaan jo, joissa oli tasoeditori. Niin mulla on sellainen muistikuva, että siihen olisi ollut myös. Mutta siinä on ilmeisesti on ollut joku juttu. On mahdollista, että koska siis tästähän tuli 90-luvulla Lode Runnerista uusinta versio, ja kyllä. Siinä oli ainakin editori. Et voi olla, että en tiedä, niin oliko oli siinä vanhassa. Mutta mä luulen, että siinä vanhassa oli, mutta siinä saattoi olla just se, että kun ongelma on se, että kun nämä kaikki pelit löytyy C-kasetilta, missä ne on vaan listattu siinä kyljessä, ja sulle ei ole sitä manuskoa, missä kerrottaisi, että mitä näppäinyhdistelmää sun pitää painaa näppäimistöltä, että sä pystyt tallentamaan sen tekemässä ruudun, tai että niinku, missä sä pystyt määrittelemään, että niinku tohon kasvaa ne tikkaat, mitkä pitää ilmestyä sitten, kun leveli on valmis tai muuta vastaavaa, niin se saattaa olla, että mä en ole sitä sillä hirveästi sit leikkinyt, mutta se on minun vuoden 83 peli. Eli Wizard of War, Lode Runneri ja sitten tämä Mr. Robot's Robot Factory. Mr. Robot and his Robot Factory. No. Tietysti kasetissa luki vaan Mr. Robot. Okei, 83. Mikä on vuoden 83 paras peli? Millä perusteella me se nyt valitaan? En mä tiedä, pystytäänkö me noista mitään valitsemaan. Niin. Mitä sulla oli? Mulla oli se Wizard of War. Niin. Et voiko se olla sekä vuoden 80 että 83 paras peli? Kyllä se mun mielestä noniin, voi. No niin, selvä. Wizard of War 2 olisi ykkös. No niin, pilvit siellä kotona. Nyt olisi niinku remakeä pukka. No niin, olisikohan se sen aika jo. Koska nyt alkaa siis vuoden 83 alkaa myöskin eräs aikakausi, mikä ei ole päättynyt ja minkä loppua ei varmasti ole vielä näkyvissä pitkään aikaan, Nintendo Famicom julkaistaan Japanissa. Nintendo on kotitietokone. Nintendo brändää tämän uskomattoman laitteensa kotitietokone, Family Computeriksi. Eikä sen puhdasverisempää pelikonsolia pysty kuvittelemaan kuin Nintendo. Ei sillä, niin kuin, ei tekstin käsittelyä. Ei oikein tällä. Piirto-ohjelma. No, kuitenkin. Ja jos 83 oli ensimmäinen, tämä vuoden peli oli ensimmäinen hyvä peli, niin nyt ruvetaan niin kuin puhumaan, mun mielestä 84, niin ruvetaan puhumaan ensimmäisestä hyvästä pelivuodesta, niin kuin meikäläisen kirjoissa. Kyllä. Nintendo kipusi saman tien kärkeen Nessillänsä. Se oli listojen ykkösenä ja se tosiaan brändäsi itsensä kodin viihdekeskukseksi, joka on osoittautunut hyvin järkeväksi manööveriksi, kun vuosia tässä rullataan kyllä, eteenpäin. Kyllä. Commodore 64 ravasi siinä kintereillä huomattavasti, jos joku nyt on Family Computer ollut, niin ehkä se C64 ehkä silloin. IBM on myynyt 2 miljoonaa näitä omia koneita ja Pac-Man kuume on päättynyt, mutta eräänlainen muu tämmöinen villitys, Los Angelesissa crack-kokaini alkaa tehdä. Kovaa. Niin, hyvä vuosi kaiken kaikkiaan. Joo, siksi ei muista mitään. Näkyykö pelivalinnus? Esa aloitti äsken. Mun tekisi mieli sanoa, että tämän vuoden paras peli on yksi historian kaikkein parhaista peleistä. Mutta mä en tohdi sanoa sitä, koska mä en silloin pelannut tätä vielä. Ja tää alusta, mille se julkaistiin, niin on aika helvetin obskure täällä meidän läntisessä maailmassa. Tänä vuonna tuli monta erittäin hyvää peliä, ja nyt niin kun mitään näistä en ehkä pelannut vielä tona vuonna, koska olin 1-vuotias. Niin joudun valitsemaan vähän takautuvasti. Commodore 64:lle julkaistiin peli, joka avasi semmoisen fantasiamaailman, mistä niin kun siinä vaiheessa, kun mä tätä itse pelasin, niin pystyi vaan haaveilemaan, missä pystyi ruveta koulupojaksi. School Days. Julkaistiin vuonna 84.
uskomattoman hyvä peli. Kyllä. En tiedä siis kuinka pitkään sitä tänä päivänä pystyisi pelaamaan, mutta se oli vähän sellaista leikkimisen ja pelaamisen välimuotoa. Et siinä pelissä oli joku päämäärä, se oli tämmöinen koulupoika. Ammuttiin ritsalla. Sä ammut ritsalla opettaja ja yritit niinku jekuttaa, että ne aivan saatanan vittumaiset opettajat, jotka hakkaa kepillä ja pistää jälki-istuntoon, niin kun ne oli semmoisia, että eka jonka ne näki, aha, sä teit sen. Niin kuin, että jos opettaja ammutaan ritsalla kumoon, niin se kuka on lähinnä, niin se saa jälkkää siitä. Ja sit se mikä sen oli mahtavaa, että sä pystyt nimeämään itsesi, kaksi kaveriasi ja sen luokan hikarin. Et siinä oli perusnimet, oli, mä en muista mikä tää päähenkilön nimi oli. Sitten oli Boy Wonder, joka ampui ritsalla. Sitten oli semmonen kiusaaja, joka tinttasi nyrkillä niitä, ketä nyt vaan sattui lähelle. Ja sitten oli kantelupukki, joka istui aina luokan takarivissä, aina kanteli. Jos se oli nähnyt sun tehneen jotain, niin hey, I cannot tell a lie. Mika threw a punch to the little guy. Ja sitten tuli jälkkää. Se kanteli aina. Ja sitten me annottiin aina kaverien nimiä niille ukkeleille. Ja eihän me lukee edes, tai siis niinku, jos osattiin lukea, niin ei ainakaan kauhean hyvin. Että me niinku tehtiin tällaisia tulkintoja monesti. Ja kyllä me sitten koululaisenakin pelattiin jo. Ja ei mulla tähänkään päivään mennessä, että mitä siinä pelissä piti varsinaisesti tehdä. Siinä oli jotain semmosia, sun piti jotain. Piti saa, muistaakseni, vilkkuu ne kaikki vaakaat. Kyllä. Jaha, kuten sanoit, että tää on ensimmäinen hyvä pelivuosi, ja niinhän se sitten oli. Eli mulla on täällä tämmösiä niin kuin mainintoja, kuten esimerkiksi Ghostbusters, joka ei ehkä jälkikäteen katsoen ole kovin hyvä peli, joo, mutta jestas, että sitä pelattiin skidinä ja koskaan sitä ei päästy läpi. Niin, jostain, Kuusnepala. Mulla oli Master Systemillä. Okei, mutta se oli mielestäni niin kuin maininnan arvoinen peli. Boulder Dash, joka oli juurikin se, kun oli Dig Dugista puhe. Mm-hmm. Että niin kuin, siinä on jännä se, nimenomaan se, että siinä on yhtä aikaa gravitaatio ja se on ylhäältä päin kuvattu. Koska sä niin kun pelaajahahmoon ei vaikuta gravitaatio. Vihollisethan menee myös miten sattuu, mutta ne on muutenkin jotain niin perhosia ja sen semmoista höpö. Mutta sitten taas kivet ja timantit putoo alaspäin, kun niiden alta lähtee hiekka. Ja jos ne pystyy niin kun muuten putoamaan. Sitten tuli Donald Duck's Playground, joka on Alloven tiukka veto. Ja se on tosiaan Kuusnepalle alun perin. Ja se on niin kuin ainoa niistä versioista, koska se on myös käännetty ihan kaikille mahdollisille. Se on ainoa versio niistä, jossa on oma koodipohja. Kaikki muut on käännetty Agille. Sitä ei kyllä. Se oli niin oma juttunsa sitten kuitenkin. Joo. Ja Love on itse sitä sanonut, että kind of ridiculous, kun ei sitä ole suunniteltu sen tyyppiseen. Ja niin kuin, se tekee ilmeisesti ihan hirveitä niin kuin purkkavirityksiä, että se toimii. Sitten on sellainen maininta, mitä me en ole koskaan törmännyt, että kukaan muu kuin minä ja Serkku tiedettäisiin tämä peli, koska me pelattiin sitä hirveästi. Tämä on jopa ihan alkuperäisenä löytyy Polar Pierre, joka näytyy... Polar Pierre. Ja mä muistin, että siinä mennään suksilla, mutta ei siinä mennä, kun se jäbä juoksee. Katoin longplayta nimittäin YouTubesta ja se näytti muuten ihan hirveätä paskalta. Ja sitten tämä mun varsinainen, kun sanoin aikaisemmin, että en ole koskaan tykännyt Pitfallista, kun se on, mä oon sitä aikanaan pitänyt yksinkertaisena. Mä luulen, että se johtuu siitä, että mä oon pelannut Pitfall 2 ensin. Ja mun vuoden peli, siis 84, on Pitfall 2 The Lost Caverns. Ja tälle on sellainen selitys, se oli hyvä, kun sä mainitsit tuossa äsken siitä, että kun ei ollut ihan, kun tässä on puhuttu siitä, että ei tiedä, mitä peleissä tehdään, mutta mainitsit niinku siitä niin, että ei tiedä oikein, mitä peleissä tehdään, ja kuvitteli siihen kaiken näköisiä niin, niinku narratiiveja. Joo. Niin... Pitfall 2. vähän sama juttu niin kuin mulle. Et kun se oli niin, kuin niin elämää suurempi seikkailu, kun lukee jälkikäteen, koska sekin niin oli kopio. Niin. Sulla ei ollut manuaalia, mistä sä todennäköisesti olisit tiennyt. Niin toi leijona, mikä sun pitää niin kuin viimeiseksi löytää, niin se on sun lemmikkileijona. Ja se Mimmi, joka on siellä, ei se ole sun niin kuin heila, vaan se on sun siskon tyttö tai joku semmonen. Ja niin kuin, että ne on jotain niin kuin hahmoja, mitkä on esitelty jossain Pitfallista, on ilmeisesti tehty piirrossarja joskus, niin kuin, okay, jotain tämmöstä. Se on ihan niin kuin, se oikea tarina, mikä siinä on ihan lame. Mutta se, niin kuin, mikä mulla on ollut mielessä siinä, kun mä menen siellä, kun siis sehän on niin kuin,
kuinka monta ruutua kanttiinsa se pelialue, joo, ja siellä on niin kuin monta tasoa vielä. Joo. Tavallaan niin kuin jos ajattelee, että millainen, kun ykkös Pitfall on se, että sulla on maan päällä kerros ja sitten aluskerros, niin tossa on niin kuin yhdessä ruudussa periaatteessa maanpäälliskerros, aluskerros. Joo. Ja tietysti maanpäälliskerros on vaan siellä niin kuin kaikkein ylimmässä ruudussa. Mutta sitten tosiaan tämmöisiä ruutuja, missä on niin kuin 4 kerrosta yhdessä, on kuinka monta ruutua kanttiinsa ja kuinka monta ruutua kanttiinsa. Siinä on vähän niin kuin putslemaisuuttakin, että niinku sun piti tietää, mennä reittejä ja muuta. Mut elämää suurempi pään sisällä ja kind of lame. Joo. Kunnia-arvoisia mainintoja löytyy Excel-taulukossa sarakkeesta Close but No Cigar. Spy vs. Spy. C64:lle. Match-sarjakuvasta tehty. Hyvä peli. Kaksin peli split screenillä. Kyllä. Ja äärettömän hyvät musiikit. Ja hektinen siinä, että sun piti tehdä niitä juttuja. Samalla sun piti katsoa, että mitä kaveri tekee. Mitä kaveri duunaa, missä ne ansat odottaa. Kyllä. Yes. Sarjakuva lisenssipeli. Kyllä. Ei hirveän monta, joo, ole tuu mieleen, mutta kyllä. Ja tuohon aikaa. Mulla, no, on itse asiassa toinen sarjakuva lisenssipeli tulossa täällä. Joo. Mut sit semmonen tuli, se 64, voin sanoa, että en oo pelannut, mutta oli pakko ottaa nosto tältä ajalta. Tämmösen kuin Will Wrightin suunnittelema Raid on Bungling Bay, missä hyökättiin helikopterilla pahan vanhan diktaattorin tiluksille. Ylhäältä päin kuvattu. Mä palaan siihen myöhemmin, koska tää liittyy tuleviin peleihin. Mutta se, minkä mä valitsin nyt poikkeuksellisesti Commodore 64 ulkopuolelta, niin mäkin tosille Gato. Sukellusvenesimulaattori. Okay. Faijalla oli työkoneena silloin 80-luvulla, niin Mac, ja tätä tuli sillä pelattua. Kaksi värinä tietysti. Mutta ihan perussetit. Sukeltelet, hoijat akuston ja dieselmoottori aina. Riippuu, että onko sulla happea käytössä kuin paljon ja kuin pitkälle sä haluat, että sä kuulet. Ja kuulut. Torpedoputket, muut järjestelmät ja periskooppi, näitä vihollisen laivoja. Sukellusvene on kyllä hemmetin hyvä niin kuin alusta peleille. Ei, niitä ei ole hirveän montaa sukellusvenepeliä, mutta niitä on. Ja ne mitä mä oon pelannut, ne on hyvin erilaisia keskenään, mutta se on niin kuin mukava, kiva alusta. Ruudulla on kuvaa tästä Gatosta, niin kuin muistakin peleistä. Ihan tämmöisenä, tätä tämmönenkin on ilmestyksenä, niin laitoin sen tuohon. Tää tuli tosiaan samaan aikaan, niin Commodorelle on aika kovia. Siis 84 vuodesta sanon sen verran itse, mä sanoin vaan suoraan sen mun ykkösen. Sinä vuonna ilmestyi King's Quest, joka olisi ehkä ansainnut paikkansa, jos ei se olisi vähän semmonen. Se oli muodollisesti pätevä ja monella tavalla hyvä peli, mutta en ikinä. Pelihistoriallisesti merkittävä. Mä tulin toistamaan tätä, kyllä, vielä tässä aikana. Sitten sellainen peli, mikä oli oikeasti näitä mun ensimmäisiä lempipelejä, tai yksi niistä, semmoinen kuin MSX:llä, semmoinen kuin Shark Hunter, missä ukko juoksee ja metsästää haita. Exactly what it says on the tin, niin sanotusti. Äijä heittelee harppunalla haita, ja sitten se leveli loppuu joko siihen, että se palaa, juoksee ja heittäytyy igluun, kun sillä on sellainen heittäytymisanimaatio, kun se putosi veteen tai hyppäsi veteen. Joo. Sillä samalla heittäytymisanimaatiolla se heittäytyi sinne igluun. Mutta 95 kertaa 96 kerrasta niin sen surullinen vaimo käveli yksin sinne igluun, kun hait oli syönyt sen ukon. Alley Cat PC:llä. Yksi ensimmäisiä PC-peliä, kyllä. Mä meinasin jopa nousta kärkeen, mutta sitten kun mä katsoin, mitä muuta siinä vuonna on julkaistu, niin ei se kyllä sit päässyt lähellekään. Sitten se peli, mitä mun tekisi mieli sanoa, niin Tetris tuli 84. Mutta se julkaistiin semmoiselle Elektronika 600 neuvostoliittolaiselle computerille. Ja mä en päässyt Tetrikseen kiinni vielä vuosikausiin. Niin sen takia Tetris nyt ei sitten tullut tälle listalle, vaikka se nyt... Se on varmaan ollut hehkätänä testipeliryhmässä jossain kulakilla. Niin. Ihan kiva. Mitä mun pitää sanoa? Jutellaan Tetriksestä myöhemmin lisää. Joo. Nimittäin nyt on aika vetää ensimmäistä 5 vuotta nippuun. Mä sanon nyt rohkeasti ja heitän, että Wizard of War oli kovin peli tästä meidän kokoelmasta. Saa kyllä niin monta mainintaa. Se sai kyllä, niin monta mainintaa, että... Kyllä. Wizard of War vei nyt ykköspaikan.
ei ehkä parhaana pelinä, mutta useimmiten mainittuna pelinä. Ja tota, ei nyt vielä, siis tää oli niin takapainoinen tää listaus, että ensimmäisellä vuosilla oli niinku vaikeeta jo kaivella niitä pelejä, mutta nyt tää 84 mun mielestä oli jo sellainen, että tässä oli jo vaihtoehtojakin. Ja ihan semmosia niinku, että tyylisiä, että mikä näistä nyt sit on paras, et koska kaikki on ihan kohtuullista. Ja siinä on se, että tosiaan 80-luku loppuvaiheessa on pelattu vielä niin kuin NS-uutena noita, mitkä on ilmestynyt tuolloin, mutta nämä, mun alkaa henkilökohtaisesti pelit vasta seuraavana vuonna, että mä oon 85 alkanut pelaamaan. Kyllä. Niin. Me lähdetään ensi jaksossa sitten siihen, eli tässä vaiheessa niin kiitoksia katselusta ja tätä herkkua onkin sitten luvassa vielä aika monta jaksoa. Otetaan huomioon, että me nyt on puhuttu vasta ensimmäistä 5 vuotta. Koska pääsee nukkumaan. Mennään pötköttelemään. Kiitos ja jatketaan viikon päästä. Hei.